hyvä yleisö. Toivotetaan tervetulleeksi siniseen kulmaan. Ottelijoilla on tilillään 7 ottelua, josta 5 voittoa ja 2 tappioita. Sekä SM Hopeaa vuodelta 2026. Arvon yleisö, toivotetaan tervetulleeksi siniseen kulmaan. Chiittalainen edustava Joonas Hämmilä! Häntä vastaan todetaan kehän ottelija, jolla on tilillään EM-pronssia vuodelta 2024, Pohjoismainen mestaruus pronssia 24 ja hopeaa 22 sekä SM-kultaa vuosilta 22 ja 26. Tällä ottelijalla on tilillään 16 ottelua, joista voittoja 10, tappioita 6. Toivotaan tervetulleeksi punaiseen kulmaan Lahti Thai-boxing klubia edustava Samuli Kärkkäinen! Samuli Kärkkäinen! Tämä ottelu käydään 5 kertaa 3 minuuttia. Tässä taistellaan nyt VMC-liiton Suomen mestaruudesta, joten muistetaan pitää ääntä.
mestaruuden voittajan ja uusi VFC:n alle 72,5 kiloisten ammattilaisten Suomen mestari tyrmäyksellä toisessa erässä ajassa 2.09. Punainen kulma Samuli Kärkkäinen! Ammattilaisten mestaruudesta, niin muutama sana. Mikä fiilis? Lähdetään sillä liikenteeseen. Ihan mä vähän nyt ahneelta, jos puhut. Et sä teet tässä joku 9 kuukauden tauko ammattilaismatseista. Tää on vähän erilaista kuin amatööri. Puoli vuotta sitten tuli amatöörin suomesta, nyt ammattilaista. Ihan hyvä. Se on erittäin hyvä ja kova suoritus. Oliko mitään erityistä pelitaktiikkaa, mitä oltiin kulmamiesten kanssa sovittu tähän matsiin vai lähtikö vaan katselemaan ja toimittamaan? No piti lähteä lyömään pihalla, mutta tää on tosi tahmeeta. Ei lyönyt oikein lähtenyt. Jää vähän stadista vajaaksi. Tää meni ohi. Sitten oli lisätään siihen kyynärpäät. Itse pitää ennen sanoa, että lähdetään lyömään, jos se onnistuu, niin katsotaan kyynärpäät pihalle. Homma toimi niin kuin sanoin vähän 24 tuntista. Ei kuin 24 tuntia sitten. Kyllä. Se oli erittäin nättiä toimittamista ja hienot jälkikyynärpää sieltä lopetukseksi. Mitä on seuraavassa suunnitelmissa ja ohjelmassa? Ei tarkoita tälle illalle pelkästään. Tää ilta saatetaan nappaa ihan rennosti, mutta ottelemisen suhteen. Mitä on seuraavassa suunnitelmissa? No nyt on vähän auki, pitää katsoa ja jutella tässä valmentajan kanssa, mitä sitten saadaan tehtyä. Yksi minkä ois, niin lasketsin semmoinen kaveri kuin Niko Korventaa. Katsinen saadaan siinä todennäköisesti käy samalla lailla. Tai sitten se vielä vähän hankalakaan. No niin, ei mitään. Niitä suunnitelmia kohti. Annetaan isot aplodit vielä mestaruudesta. Samuli Kärkkäinen!